Juoni, paljas, tuksia, salatut, elämät, pe, 12.11, alka, en, salla, lavertelee, peli, luolasta, ainon, luvatto, masta, Mustavaara, lainasta, selville, päässyt, Noel, jatkaa, ainon, kyykyttä, mistä, yhtiössä, ja saa, tytön, irti, sanoutumisen partaalle, Joonatan, virittelee suhdettaan Marikaan, mutta menneisyyden synnit alkavat kostautua. Joonatan joutuu välttelemään niin Karia kuin Akia. Hänen taustansa kuitenkin paljastuu Marikalle ja lupaava romanssin alku näyttää kaatuvan siihen. Kiristäjä Matin henkiltä kolkannut viola saa vanikoinnillaan Miran ja Nellankin huolestumaan. Salla ja Jere taistelevat Sindyn seurasta. Lopulta musta sukkainen Salla saa tarpeekseen ja lavertelee Jeren salapeli luolasta poliisille. Eli Joannalle, joka kuitenkin on mikin tavoin itsekin käynyt pelailemassa paikalla. Kallen ja Aaron työpaikkakisan loppumetreilläkin nähdään vielä likaista peliä. Toinen kandidaateista luopuukin leikistä metsään telttaan muuttanut Lasse saa alivuokralaisia enemmän kuin toivoisi. Sampo kostaa Kallelle Silvia huijauksen pilaamisen juottamalla tämän känniin.